tässä sessiossa ja löi tallikaverinsa ja oikeastaan ihan kelpo suoritus kaiken kaikkiaan, 2,6 sekuntia matkaa kärkeen. Ja sitten lähdetään Timo Glockin kyydissä kiertämään tätä Sakhirin 5,4 kilometrin mittaista rataa, joka sitten sunnuntain kisassa kierretään 57 kertaa. Ja tällaisia tilanteita nähtiin tuon ensimmäisen harjoitusjakson aikanakin yllättävän paljon ja osu vähän melkeinpä joka kuljettajan kohdalle. Ja se on aina tämä radan kymmenes mutta, joka näyttää noita ongelmia aiheuttavan lähestulkoon kaikille kuljettajille jossain määrin.